Joo. Oletko sinä ohjaaja? Tuu säkin kuvaan. Mä missään. Mä missään. Opettaja. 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 Joo. Mitä mä saan? Mä tykkään hitsi. Hitsi. Kuvaa. Hitsi. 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 Ja vi passerar. Ja, ja. Så mycket. Aha, okej. Nu har vi stämt det här. Ah. Ah. Ja. Det går sen. Jag vill inte ha det samma bara. Samma. Jag vill ha det. Oh my god.